Otteluennakon tarjoaa Oshi urheilujuomat. Ässät ja Tappara kohtaavat Isomäen keskiviikkoillassa. Molemmat joukkueet pelasivat tiistaina ja voittivat ottelunsa. Erittäin vahvassa vireessä oleva Tappara kaatoi Pelikanssin vieraskentällä lukemin 3-4, ja yksi ottelun hahmoista oli Ässille hyvin tuttu puolustaja Maxim Matushkin. Puolustaja on pelannut Tapparassa 8 ottelua tehoin 0+11, ja huomenna hän tekee ensi esiintymisensä Isomäessä vierasjoukkueen pelipaidassa. Ässät raapi ja taisteli 3-0 voiton Jypistä. Voiton takuumiehenä oli peräti 41 kertaa torjunut Linus Söderström. Seuraavaksi keskiviikon ottelua kommentoi Ässien valmentaja Pasi Arvonen tuoreeltaan tiistain ottelun jälkeen. Huomenna sitten vastassa Tappara, eli kovaa vääntö jatkuu. Minkälaisia asioita haluat ottaa tästä illasta mukaan tuohon huomiseen? Tietysti hyvä maalivahtipeliä, että sitä me tarvitaan. Ja siellä oli joitakin asioita ihan hyviä ja käydään aamulla joukkueen kanssa ne läpi. Aletaan keskittyä sitten huomista varten. Et paljon on tässä hommia vielä edessä. Ässien tärkeän 2-0 maalin alusti keskushyökkääjä Roni Hirvonen. Ja nyt siirrymmekin hyökkääjän haastatteluun, joka kuvattiin heti tiistain ottelun jälkeen. Hyökkääjä Roni Hirvonen, onnittelut 3-0 voitosta tähän alkuun Jyppiä vastaan. Minkälaisia mietteitä tästä tiistai-illan kamppailusta? Kiitoksia. Ja totta kai tosi hienoa voittaa 3-0 ja saada siitä 3 pisteet. No, tosi tärkeitä pisteet nyt. Siihen pitää olla kyllä tyytyväinen. No, Jyppi ei tänään päästänyt kyllä helpolla. Minkälainen vastustaja tänään mielestäsi oli? No kyllä, koko ajan piti paineen hyvin. Aika lailla meidän päässä. Meidän maalivahti pelasi tosi hyvin. Kiitos siitä Liinukselle. Sitten taas pystyttiin olemaan oikeassa hetkessä jäämäkkänä siellä maaliessa, niin ne ei saanut yhtään lyötyä sisään. Tietysti pelin kannalta aika iso maali oli tuo 2-0 maali ja olit sitä rakentamassa. Kerrotko vähän, mitä siinä tilanteessa tapahtui? No aletaan pikkuhiljaa saamaan meidän kentän peliä parannettuun, niin siitä taisi tulla rännitys. Ja sitten mä annoin siihen viivaan, niin siellä oli, tiedettiin, että jää yksi maalille aina, niin välinen pomppi sisään. Minkälainen ketjukaveri on tuorehko S-hyökkääjä Ty Ratti? No kyllä tosi osaava kaveri, että taitava ja hyvä pelikäsitys, niin uskon vielä, että hänkin pystyy parantamaan, niin hienoa hänen kanssaan pelaa. No keskiviikkona sitten, eli huomenna, vastaan asettuu Tappara niin ikään kotikaukalossa. Minkälaista matsia näin tuoreeltaan odotat? No kyllä, totta kai kova peli tulossa ja viimeksi hävittiin Tampereen jatkoajalla, niin hoitaa revanssi tästä. Mitä hyviä asioita tästä tämän illan ottelusta haluaisit mukaan huomiselle? No totta kai toivotaan, että Linus pelaa yhtä hyvä peli, niin varmaan voitetaan. Joo, se on tietenkin, kun ei yhtään mene. Miten muuten kommentoisit tänään hänen esitystään? No kyllä tosi tärkeitä torjuntoja otti ja varmaan saa aika paljon hommissa olla, että on kyllä uskomaton kaveri. No mitä asioita sitten tästä illasta pitää parantaa, että Tapparaa vastaan otetaan myöskin voitto? No ehdottomasti toi viisikotiivyys, että miten me tullaan omiin ja omiin, ettei ne sitten saa toisesta alasta yhtään maalipaikkoja, niin se on ehkä se juttu huomiselle. Selvä, kiitokset haastattelusta Roni Hirvonen, erittäin paljon tsemppiä Ässät Tappara otteluun keskiviikkona. Kiitos. Otteluennakon tarjoaa Oshi urheilujuomat.